Sinimusta podcast, jakso numero 58, valkonationalismi ja sinimusta liike. Tervetuloa Sinimustan podcastin pariin. Minä olen Tapio Rantanen. Ja minä olen Jasmina Jalonen. Ja minä olen Aleksi Veikkola. No niin, me tänään sitten lähdetään tämmöisellä kolmikolla Tämmöseen, sukeltamaan tämmöiseen aiheeseen kuin valkonationalismi ja sinimusta liike. Se, mistä itse sain idean lähteä tähän, niin on ihan siitä, kun tullut vastaan erinäköisissä keskusteluryhmissä sun muussa, että lähinnä kaht meidän omalta puolelta lähinnä kahta niin tämmöistä väitettä tai toteamusta, että että niin kuin sinimusta liike täysin suoraan kopioisi etenkin täältä anglosfääristä tämän valkonationalismin sellaisenaan. Ja, ja se olisi sitten monen tämän väitteen esittäjän mielestä huono juttu. Ja sitten toinen, mikä ehkä vähän vähemmän ja vähän tämmöinen ehkä esoteerisempi, niin tulee vastaan, että he sanovat, että suomalaiset eivät ole valkoisia, niin siksi ei pitäisi ajaa valkonationalismia, että he, koska suomalaisilla on tuossa perimässä hieman näitä Keski-Euroopan ja näitä muita Pohjois-Euroopan kansoja. Meillä on pikkasen tuota Aasiasta vaikutteita, niin he sitten sen perusteella sanovat, että me emme ole valkoisia, eli ja sitten meidän pitäisi jotain muuta omaa juttua ajaa siinä, niin se on, näitä, tätä kautta vaan ainakin itse lähestyn tätä aihetta ja, ja, kyllä sitten niin kun tuolla on vähän listattu näitä meidän argumentteja, niin tässä on myös vähän muutakin, mutta itselleen nämä kaksi isointa ja mitkä herätti mielenkiinnon käydä tätä keskustelua ja voitaisiin vaikka tätä ensiksi käydä tätä läpi, että, että väitetään, että suomalaiset eivät ole valkoisia, niin ja miksi se on moneltakin tapaa huono heitto, koska itse näen juuri, että kyllä me kuulumme eurooppalaisiin kansoihin ja tämä valkoinen termi aina niin kuin tarkoittaa eurooppalaisia, olivat he sitten vaikka nämä meidän eurooppalaisten satelliittivaltiot, nämä Pohjois-Amerikka ja Australia ja Etelä-Afrikka, niin nämähän ovat myös valkoisia valtioita, tai ainakin itse näen se valkoisi, valkoisiksi valtioiksi, niin, niin näen, että me kuulumme tähän kansaan, että me olemme tietenkin oma joukkomme siinä ja meillä on meidän omat piirteemme ja kansanluonteemme ja näin, mutta näen, että me olemme valkoisia, niin mitäs te tuumaatte tästä? Joo, joo. Eli tota, ajattelin tuossa sitä ihan vaan siis niinku ensin, ennen kuin mitään muuta sanon, että ihan hyvä aihe siinä mielessä, että et vaikka niinku itse nationalistina tiedän kyllä tämän skenen jakolinjat jossain määrin, niin toi ei ihan hirveän usein nouse esiin. Ja tavallaan se on hyvä käsitellä, että et, Siis kun on tämä just kysymys, että onko suomalaiset valkoisia ja, ja miten niin kun, pitäisikö keskittyä suomalaisuuteen, jos puhutaan eurooppalaisuudesta tai valkoisuudesta, onko se jotenkin pois suomalaisuudesta tai siihen keskittymisestä, tai onko se, onko se amerikkalaista, niin sitä on ihan hyvä käsitellä. Ja tavallaan mäkin sitä mielelläni kuuntelen aiheesta muilta, koska, koska tota, ihan hirveästi siihen ei ole tullut uhrattua energiaa sen asian miettimiseen, kun jollain lailla itse on pitänyt sitä itsestään selvänä. Ja mä katson sitä asiaa yleensä niin kuin, ihan niin kuin suomalaisuuden määritelmänkin kannalta, että, että suomalainen on suomalainen, minä olen suomalainen, koska mua ei voi miksikään muuksi kutsua. Ja voidaanko suomalaisia kutsua miksikään muuksi kuin valkoisiksi? Jos ei voida, niin silloin suomalaiset on valkoisia. Ja mun mielestä se on tällä tavalla aika yksinkertainen määritelmä. Eli lähdetään siitä, että suomalaiset ovat valkoisia. Et toki meillä on muutakin perimää. Löytyy siperialaista geeniä, mutta ei se meistä tee siperialaisia. Me poiketaan siperialaisista ja aasialaisista ja kuitenkin niin voimakkaasti, että, että ei, ei meitä ole syytä laskea siihen kategoriaan. Niitä taitaa olla kieli sieltä lähtöisin ja samalla kun se kieli tuli, niin taisi tulla tämä meidän pieni si siperialainen tai tämä perimä sieltä, niin mutta se perimän määrä meissä ei ole juuri niin iso, että meitä voi näihin kansoihin geneettisesti laskea. Tällä vuosituhannella, kun on tullut tämä suuri genetiikan tieteellinen murros, missä on pystynyt tarkastelemaan oikeastaan tarkemmin, että minkä verran on mistäkin perimää, ja se toteamushan taisi löytyä suunnilleen, että suomalaisissa on keskimäärin noin 5 prosenttia jotain tämmöistä itäsempää. Se voi tietenkin heitellä yksilöstä riippuen, että joilla on enemmän ja joilla on vähemmän. Saamelaisilla on vissiin vähän, ene vähän enemmän kuin suomalaisilla. Mut kuitenkin niin, mutta se 5 prosenttia on kuitenkin sen verran vähän, että esimerkiksi keskiverto eurooppalaisella on enemmän kaikkea muuta kuin valkosta, esimerkiksi jotain pohjois-afrikkalaista berberiä, ihan, et, ihan tota, seemiläistä tai jotain muuta vastaavaa. että Silti suomalaiset, vaikka heillä, meillä olisi 5 prosenttia tämmöistä itäsempää geeniä, me ollaan silti lähes kaikkein eniten niin sanotusti eurooppalaisia valkoisia kansoja, mitä tältä mantereelta löytyy. Niin Mielestäni se on sinänsä vähän tämmöinen... Tuntuu enemmän internet näissä piireissä, missä me tässä tosiaan pyöritään, että t tässä on paljon tämmöistä idenhakuisuutta, mikä on sinänsä ymmärrettävää, koska se pieni 5 prosenttia, mikä siinä on, on tullut lähinnä isälinjojen kautta, mitkä on usein koetaan merkittävämmäksi silleen perimän kannalta, ainakin perinteisesti. Ja sitten tässähän tulee itsekin tämä koko valkoisen käsite, että mäkin tuossa alussa sanoin, että eurooppalainen on yhtä kuin valkoinen, mutta siinäkin sitten just sama häilyvä raja, varsinkin kun mennään tuonne niin Kreikkaa, Turkki-aksillille ja siinä ruvetaan sitten vetämään, että mihin kohtaan loppuu Eurooppa ja mistä alkaa Aasia ja näin, että siinä kohtaa pystytään myös sama, että mitkä on vielä valkoisia ja mitkä on sitten turkkilaisia kansoja, aasialaisia kansoja ja muita, niin se on myös häilyvää, että jos ihan genetiikan pohjalta lähdetään, niin sitten näitä ryhmittelyjä sun muita on tehty, niin siinä kohtaa, jos hyväksytään esimerkiksi nykypäivän kreikkalaiset niin kuin tähän määritelmään, niin pelkään niin kuin genetiikan perusteella, niin sitten siinä pitää myös samaan ryhmään kuuluu myös muitakin niin kuin toi noi kansoja, joita ei. Niin kuin tavanomaisesti välttämättä puhutaan enää termillä vallakoinen. Siinä kohtaa se on vähän äilyvä ja jossain määrin jopa niin tämmöinen puhtaasti niin kuin mielivaltainen linjaveto. Ja mä olen ihan ok siinä kohtaa, että tehdään se mielivaltainen linjaveto ihan jo muunkin perusteella kuin pelkän genetiikan. Että siinä on myös kulttuuria nämä vaikuttavat. Niin rajatapauksissahan se on näin, että... Tavallaan voidaan puhua, että joku on vähän mielivaltaista, mutta tähän vertautuu muutenkin väreihin, jos puhutaan väreistä. Eli siitä, että on olemassa värisävyjä, joista ei ihan suoranaisesti voi sanoa, että onko ne enemmän sinistä tai vihreitä. Mutta se ei tietenkään poista sitä, että on olemassa myös ne niin sanotusti puhtaat värit, jotka on selkeästi jotakin. Punainen ei ole sinistä millään määritelmällä. Eli ei se, vaikka niin kuin jotkuthan käyttää tätä vähän niin kuin tämän rotukeskustelun tai, tai, sen rotuidean niin kuin, tai niin kuin argumenttina tai todisteena siitä, että tässä rotuajatuksessa ei ole mitään järkeä tai että se ei toimi. No joo, eihän se sataprosenttisesti ehkä toimikkaan, mutta, mut se nyt kuitenkin tiettyjä asioita kuvaa aika hyvin. Ja vaikka siitä on olemassa tietyt poikkeukset ja epä, epämääräiset tapaukset, niin se ei poista sitä, että, että on myös selkeitä tapauksia ja suomalaiset on aika selkeä tapaus. On hyvin selkeä tapaus ja oikeastaan selkeimpiä tapauksia, mitä Euroopasta voi löytyä, ihan sen empiirisen suoran geneettisenkin tiedon perusteella, kuten tuli mainittua. Ja mitä hän nyt sanoit tuossa, niin se, että on olemassa aamu- ja iltahämärä, ei tarkoita, että ei olisi olemassa päivä ja yö. Ja loppujen siihen se menee, että suomalaiset on sitten valkoisen puolella. Mm. Ja. Tästä niin jatkaen, että miten myös määritellään valkoinen, niin on tämän negaation kautta, eli että meidän vastapuoli tuppaa hyökkäämään aina meidän niin kun, näitä etnisyyteen ja näihin perustuvia niin kun, ryhmärajauksia ja muita. Ja mitä kaikkea politiikkaa ajetaan, niin niitä vastaan aina siltä pohjalta, että me ollaan valkoisia, Suomi on liian valkoinen, meidän jotkin instituutiot ovat liian valkoisia, niitä pitää muuttaa, niin siinä kohtaa he myös epäsuorasti myöntää, että okei, okay, tämmöinen on olemassa kuin valkoinen, ja sitten he jossain määrin määrittelevät sen, että me suomalaiset kuulutaan siihen valkoiseen ryhmään, ja näin, niin si siinä kohtaa, jos toinen hyökkää meitä kohtaan, niin kuin vastaan puhtaasti sillä perusteella, että me kuulutaan johonkin y y yhteisesti, yhteisesti ymmärrettyyn niin ryhmäjaotteluun perustuen, niin se, mitä mä niin kun näen voitokkaana niin kun vastareaktiona siihen, on juuri hyväksyä se ja sanoa juurikin mitä sitten, ja sitten tehdä sitä niin sisäryhmäpolitiikkaa pohjautuen myös tähän vastapuoleen hyväksymään ja ymmärtävään niin tapaan jaotella ihmisiä. Kun se, että juuri tämmöiset autistiset, että lähdetään hiuksia halkomaan, että suomalaiset eivät ole valkoisia, niin meidän ei pitäisi lähteä siihen mukaan laikaan ja jaada, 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 niin se on semmoinen tie, mikä ei johda muuhun, niin ei johda mihinkään positiiviseen meidän kannalta, koska tule, niin mulle tulee heti mieleen niin tosi konservatiivi reaktio johonkin mädätyksen lisäämiseen sun muuhun vähän niin vastaavaa, että sä et edes lähde siihen niin taisteluun mukaan puolustamaan niitä ja työtämään takaisin sitä vastapuolta, vaan sä niin kun yrität niin kun astua sivuun ja olla niin kun jotenkin moraalisesti, moraalisesti ylpeämpi, että en mä lähde tuohon vuoketukseen tai tuohon identiteettipolitiikkaan millään tavalla mukaan. Tai, mutta se on vähän niin kuin tämmöinen jotenkin fiksupi tai niin mukamas fiksupi tapa ajaa sitä, että no ei me suomalaiset olla valkoisia ja meidän ei tarvitse välittää tuosta, mutta jos vastapuoli hyökkää meitä kohti ja suuri yleisö kuitenkin ymmärtää sen, mitä tarkoitetaan termillä valkoinen, niin se, että jos sä yrität, yrität niin selittää, että no ei me olla valkoisia, että ja jos se, se ei meidän tarvitse välittää tässä ja pitäisi ajaa tämmöistä, jotain ihan muuta linjaa, niin se ei vaan toimi, koska se ei, kuka, kukaan ei niinku tunne sun niinku termejä ja se ajatusmaailma on ihan vieras siinä kohtaa. Niin siinä, sen, sen takia itse näen, että olen suomalaiset on valkoisia ja meidänkin kannattaa siltä osin olla, niinku, kannattaa valkonationalismia, että, koska meidät tähän ryhmään liitetään ja meidät niinku, myös vastapuoli näkee meidät valkoisina ja me totta kai näkee sen omisuuden negatiivisena, mutta se ei niinku poista sitä, että meillä on yhteisymmärrys siitä, kyllä. Niin Siinä kohtaa, ja sitten just, että jos hyökkää niinku suomalaisia kohtaa, tollaan, niin se pätee myös sitten maailmalla, että kun on näitä muita valkoisia kansoja, niin siinä kohtaa, jos valkoiset kansat laitetaan muita Aasia-Afrikan kansoja ja rotuja vastaan, niin tai niin kuin he, niin, ne, heidän niin kuin edut menevät niin kuin ristiriitaan, niin aina siinä kohtaa mä valitten niin tällä laajemmalla, laajemmassa kuvassa aina valitteen sen valkoisten puolen, koska mä itse kuulun siihen. Mutta sitten on myös tämä toinen kysymys, että kun tulee kahden eri valkoisen kansan edut ristiriitaan, niin siinä kohtaa mä valitten aina suomalaisten edun. Ja mä en näe niinku siinä mitään, mitään ristiriitaa sen kanssa, että mä olen valkonationalismi, mutta ennen kaikkea mä olen suomalainen ja suomalaisen niin kansallismielisyyden intressit menee laajemman valkoisen ryhmän edelle, jos, jos niiden kanssa tulee ristiriitaa. Joo, se so just toi, että on, on näitä jär asiat järjestyksessä niin sanotusti, että tota, ei, ei, sitä tarvitse olla välttämättä niin kuin ennen kaikkea sillä korkeammalla tasolla. Sehän on täysin, tota, pitää aloittaa siitä, mikä on lähempänä ja mennä siitä loitommaksi seuraavaksi sitten. Mä olin taas vähän rakentamassa tuota samaa aasinsiltaa, mitä, minkä Tapio kyllä ehti tuossa tehdäkin, että siis tämä konservatiivinen ajattelu, että ei mä nyt lähde tuohon samaan kilpailuun mukaan, mutta kun se ei ole sun itse valitsema asia, että lähdetkö sä siihen vai etkö, että jos sut haastetaan, jos sut vedetään siihen mukaan, niin sun on pakko reagoida. Ja se, että minkä takia Suomeen on jossain määrin omaksuttu valkonationalismia, no sehän tulee siinä samalla, kun meille omaksutaan nämä Black Lives Matterit ja muut vastaavat Amerikan ilmiöt. Eli se, että jos meidät tuodaan tietty asia Amerikasta, niin Tietenkin myös sen vastavoima tulee siinä mukana ja sen täytyy tulla. Eli tota, sille on ihan, se on ihan tarpeellista tässä suomalaisen perinteisen kansallismielisyyden rinnalla ottaa huomioon semmoinen konteksti, mihin se, mihin se liittyy tänä päivänä. Ja se, että vaikka me ei, me ei olla nyt niin kuin, <coughs> siis onhan kaikki tämmöiset suomalais -jutut, tavallaan niin kuin meitä lähempänä ja, ja, ehkä semmoista tietyllä tavalla omaperäisempää, mutta se on kuitenkin se haaste, mikä meille tulee, niin tulee enemmän just näistä tällaisista niin kuin nimenomaan valkoisia ja valkoisia kansoja ja rotua äh, uhkaavasta piiristä. Eli siis eihän niin kukaan vastusta suomalais... No ehkä Venäjällä, joo, Putin varmaan ihan vastustaa suomalais kansojen äh, identiteettiä ja erityisyyden tunnetta ja kieliä ja niin edespäin. Mutta sitten taas täällä meillä päin, niin ei kukaan hyökkää jotakin suomalais-ukrilaista heimoyhteistyötä vastaan. Se varmaan nähdään kohtuullisen neutraalina asiana, puuhasteluna ehkä lähinnä. Mutta sitten jos puhutaan valkoisesta rodusta, niin se onkin sitten tavallaan se kiistakapula. Ja siinä mielessä siihen pitää kiinnittää enemmän huomiota. Eikä ne sulle toisiaan pois, että jos meillä puhutaan toisaalta Euroopan valkoisista kansoista ja siitä, että onko meillä jotakin opittavaa Amerikasta tai, tai Länsi-Euroopasta, no nehän on varottavia esimerkkejä. Eli niitä kannattaa todellakin tarkkailla. Mutta se ei myöskään siis pois sulle sitä, etteikö meillä voisi olla jotakin tällaista suomalaisuhrilaista yhteistyötä. Joo, just toi, että kun tätä perinteistä, perinteistä niin sanotusti, tämä nyt on kutsuttu perinteistä tässä keskustelun aikana, niin jos keskittyy siihen kansallismielisyyteen sinänsä pelkästään, niin siinä tavallaan antautuu tälle edistysmieliselle dialektiselle aseelle, mitä käytetään suomalaisuutta vastaan, mikä on tosiaan maahan tuotu sieltä Amerikasta. Niin sen takia ihminen ei voi, ei voi niin kuin, suomalainen ei voi olla hyödyntämättä myös niitä aseita tai niitä välineitä, niitä yhteiskunnallisia, usein puhut, yhteiskunnallisessa keskustelussa ja sun muussa vaikuttamisessa, kaikessa vaikuttamisessa käytettyjä keinoja. Että vasemmissa tietää nämä dialektiset temput hyvin ja jos sitä kieltäytyy puolustamasta itseään sillä tavalla, niin totta siinä tulee vain jyrätyksi ja tuotuksi sille yhteiskunnallisessa vaikuttamisessa, että jää, jää täysin syrjään tahallaan itse, ja sitä, sitä ei kuulu tehdä. Joo, Jasmina toi tuossa esiin tämän Venäjän ja Putinin, että miten Putin suhtautuu etenkin tähän valkonationalismiin, ja nythän tämä edelleen jatkuva Ukraina- ja Venäjän välinen sota, niin tämähän on ollut myös semmoinen yksi iso jakolinja täällä valkonationalistisessa niin kuin, piireissä maailman ja, ja sehän on, no se on aika pitkälti mennyt se jakolinja, että kaikki ketkä, tai kaikki maat, jotka niin ovat Venäjän naapurissa, ovat niin valmiita enemmän tukemaan juurikin Ukrainan toimia tai enemmän siinä myös meidänkin näkökulmasta tai ainakin omasta näkökulmasta siinä on enemmän juurikin kyse tämä kansojen vankilan Venäjän vastustamisesta kuin niinkään, minkään Ukrainan tai mikään muun järjestön tukemisesta, vaan juurikin siitä, että Venäjähän ei eroa ideologialtaan tai monikulttuurisuusideologialtaan monikulttuurisuus ideologialtaan lännen kanssa juuri lainkaan. Niillähän vaan metodit on vähän karummat, kuten voi esimerkiksi tästä Venäjällä tapahtuneesta terroriiskusta tämän vuoden puolella, kun oli, niin Putinin puhe monikulttuurista olisi voinut olla ihan hyvin Alexander Stubin tai Macronin puhe monikulttuurisuudesta, miten se on voimavara meidän maille ja näin päin pois. Siinähän se ei eroa. Ja tästähän on itsellä hyvä anekdootti tuossa, kun oli tämä Awakening keväällä, niin siellä sitten tuli juuri Mark Kolletin kanssa aiheesta keskusteltua, ja hyvässä hengessä käytiin, ja juurikin siinä tuli, tuli esille se, että, että tämä niin valko-nationaalismi, että meillä on paljon yhteisiä intressejä, mutta sitten just tulee tämä geopoliittinen niin kuin todellisuus vastaan, niin siinä kohtaa sitten eri valkoisten valtioiden ja kansojen intressit eivät ole välttämättä ihan samat, ja siinä yli Mark Kollet edusti tätä anglosfääriä, niin hänellä oli ihan perustellusti sitä, että hän ei halua tukea Ukrainaa yhtään mitään ja näin, mutta se nyt ymmärtää, koska heidän valtion, valtio käytännössä on jo miehitetty, että Britit, että siellä on, on niin pääministeriä ja Lontoon pormestari ja sun muuta on ja muita kuin brittejä ja pääkaupungistakin Britit ovat vähemmistöjä ja näin ja koko ajan vaan tuodaan lisää porukkaa, niin ymmärrän kyllä, että se niin kuin, Oman hallinnon vastustus menee kaiken muun edelle siinä kohtaa. Ja se, että jos oma hallinto käyttää rahaa johonkin ulkomaalaiseen so sodan tukemiseen, niin ymmärrän täysin, että miksi, miksi he eivät siihen lähde. Että... Ja näin ja siinä sitten vä erinäköisen argumenttia väännön jälkeen, päädyttiin siihen, että molemmat niinku ymmärsi toisen pointin, m m miten niinku, tai sen oman lähestymis kulman, mistä me tultiin tähän asiaan ja päätin, päästiin kyllä niin kuin, tai y ymmärrettiin se toinen, että miksi toinen näin ajattelee ja sillä tavalla, että ei, ei ollut mitenkään niin kuin, että kumpikaan ei suuttunut, vaan aikuismaisesti siitä keskusteltiin ja sitten sen jälkeen toinen jatkettiin seminaareja ja pidettiin hauskaa, mutta näin, että niin tässä oli se semmoinen pieni aasisilta, haluaisin tehdä juuri tähän, että mikä vaara myös tässä tämmöisessä nyky näillä, mikä vaara tässä nykyisessä informaatioajassa piilee juurikin, että tämä valkonationalismikin, kun se on maailmanlaajuista, niin helposti sitten erinäköisten podcastien sun muiden median ja viihteen kautta, kun vastustaa sitä globo-homoa, niin saattaa vahingossa sitten juuri tämä niin kuin oman valtion ja kansan tämä geopoliittinen tilanne vähän Jäädä sivuun ja sitten omaksuu, omaksuu niin kuin tämmöisiä mielipiteitä helposti muualta, mitkä eivät ole välttämättä oman kansan kannalta edullisia. Koska se on kuitenkin Suomelle hyväksi, jos mitä enemmän venäläistä kalustoa menee paskaksi Ukrainassa. Niin, koska se ei kuitenkaan Briteille ole sama, koska Venäjä ei ole sotilallinen uhka suoraan Briteille, koska vaikka brittiarmeijasta... armeijasta tai voimista on mitä mieltä tahansa, niin heidän laivasto on vielä semmoisessa kunnossa, että ei Venäjä pääse heitä uhkaamaan mitenkään. Ja, ja, historiallisestihan britit ja venäläiset ovat tehneet paljon yhteistyötä eri sodissa, niin jopa senkin pohjalta voisi sanoa, että eivät venäläiset heitä uhkaa. Mutta, mutta sitten kun menee kysymään puolalaisilta tai Baltian maista, niin siellä on sitten vähän eri ääni kellossa. Pä. Juu, on tota, paljon ihan historiallisia ja maantieteellisiä todellisuuksia, eli että, tota, se näki jopa näissä molemmissa maailmansodissa, kuinka hyvin eri aatteet silleen pinnallisesti oli esimerkiksi Yhdysvalloissa ja, ja sitten Venäjällä ja Briteissä vallassa näiden eri maailmansotien aikaa, mutta siitä huolimatta ne intressit kohtas mole, molemmilla kerroilla just silleen päin. Että ikään kuin nämä, nämä maantieteelliset todellisuudet kyllä aika isoissa määrin, aatteet voi kyllä toki niin kuin motivoida ihmisiä ja kansakuntia eri tavoilla, mutta se, se että onko Yhdysvaltojen tai Brittien intressit aina samat kuin Suomen, niin ei, ei, ei todellakaan aina ole, kuten on historiasta nähty. Joo. Mulle teki mieli tuossa tota, niin ehdottaa, että otetaanko me nyt tavallaan kumpaan suuntaan lähetään. Lähetäänkö me tästä Britanniaan päin vai lähdetäänkö me käsittelemään Venäjää, koska molempiin suuntiin näistä aikaisemmista keskustelusta pääsi aika kätevästi. Eli siis niin tuossa jo ajattelin sitä, että, että okei, jos venäläisyys ja Venäjä mielletään joku tämmöiseksi valkoisen rodun, valkoisten kansojen pelastajaksi, niin Jokuhan voisi kyseenalaistaa venäläistenkin valkoisuutta, jos suomalaistenkin valkoisuutta on kyseenalaistettu. Ja kun katsotaan sitä Venäjän väestöä, niin se on kyllä siis... No toki on olemassa ne slaavilaiset kansat, jotka on valkoisia, mutta kun siellä on myös kaikenlaista itämaan kansaa ja keski-venäläistä väkeä, niin tota, ne ei sitten enää olekaan niin valkoisia. No meille se on varmaan itsestäänselvä asia että tota, mikä, mikä on näiden erilaisten väestöryhmien ero ja että se, että ne ei tosiaan ole niin kuin mikään, se ei ole mikään valkoisten kansojen pelastaja, se Putinin hallinto, mutta olisiko teillä jotain ajatuksia siitä, että mitä tästä Venäjästä voisi, voisiko siitä keksiä jonkun uuden idean vai katsotaanko me Britannia tilannetta seuraavaksi? Niin, mähän käytin tuossa aikaisemmin termiä kansojen vankila, sehän on yhtä lailla monietninen valtio kuin mikä tahansa nyky länsimainen monikulttuurinen valtio, että kansat on vähän eri mitä siellä on ja metodit on vähän kovemmat mitä, millä ne pitää sitä kasassa, koska heillä ei, nämä pehmeän vallankäytön välineet ei toimi ihan niin hyvin siellä, koska ei ole ole niin resursseja käyttää niitä, niin sitten se on sitä kovan vallan välineitä, mitä käytetään. Että... Ja niin kuin sanoit tuossa aikaisemmin, niin kyllä minä lasken slaavit ihan valkoisiksi, koska esimerkiksi juurikin Puola ja nämä, niin kyllä he ovat mielestäni valkoisia, ei siinä Niin, ei niitä miksikään mukaan voi kutsua, niin siinähän se tulee just niin, si siinähän se tulee, mutta sitten just, että kun miettii, että Venäjä maantieteellisestikin lähtee tuosta meidän itärajalta ja se menee sitten tuonne Tyynelle merelle asti. Ja siihen sitten mahtuu vähän kaiken näköistä porukkaa mukaan. Ja onhan se tuolla Ukraina rintamallakin ihan näistä uutiskuvista sun muista nähty, että ei se ole ihan, ihan sitä isovenäläistä porukkaa, mitä sinne pistetään tykin ruoaksi. Että... Kaikenlaista miestä näkynyt, että ja melkein niin huvittavan puolelle menee se, että mi mi mitä kaikkea väkeä sinne on saatu. Että tietenkin se herää kysymys, että onko ne sinne tullut vapaaehtoisesti ylipäänsä, vai onko ne huijattu sinne jotenkin, kun sellaisenkin uutisen kuulin, että sinne oli jotain intialaisia matkalaisia, siis niin kuin tyyli turisteja. Niin ne oli jotenkin huijattu sinne Ukraina rintamalle. Mä en muista, tai tiedä, oletteko te kuullut tämmöisestä, mutta mä, mä tämmöisen uutisen jostain, Jostain kuulin, niin se, se herätti vähän huvittuneisuuttakin, mutta tietysti vakava aihehan se on sinänsä. Mutta, niin, ää, ootteko te koskaan kuullut, että Venäjällä esiintyisi etnonationalismia? Tai onko niin kuin mitään tietoa? koska tai siis, Mä olen, olen kuullut, että olisi, mutta kun sehän on sitten taas jotain, mitä se hallinto ei voi hyväksyä se on vaan mielenkiintoinen asia, kun meillä saatetaan puhua, että äärikansallismielisyydestä ja nationalismista, niin kuin, venäläiset, niin kuin suomalainen media kauhistelee sitä, kuinka siellä ollaan nationalisteja, mutta nehän on aina patriotteja. Kaikki venäläiset, venäjä mielestä, puhuu aina patrioteista. Oletteko huomannut? Nationalismi, ei, niin, ei, se, ei ne voi olla nationalisteja, niitä täytyy olla patriotteja, jos ne haluaa sitä systeemiä puolustaa, koska jos nationalististen ideoiden mukaan mentäisiin, niin he, että Venäjän imperiumia että se olisi olemassa, se olisi hajotettu. Joo, sehän oli siinä, että sen on, niin patrioteiksi kutsuvat itseään, koska nationalismi sisältää sen, se, tai sen sanahan tulee tästä kreikan kielen natio, joka tarkoittaa kansaa, niin sieltä se juuri, juuri löytyy sille sanalle, niin eihän siellä ole mitään yhtä kansaa, ja joka niin kuin ajaisi, että, jota tämä Venäjän federaatio edustaisi, niin siinä mielessä, ja mitä pu, tästä niin kuin yleensäkin mistä tahansa etnonationalismista, niin siellähän oli 2012, kun säädettiin se laki, josta sä saat käytännössä linnaa, jos sä ole, niin ajat julkisesti etnonationalismia tai mitä tahansa, jossa jäät siitä kiinni, niin sähän joudut siitä vankilaan. Ja nyt varmasti sitten jotkut nämä äänekkäimmät ja menestyneimmät pääsevät sitten varmaan jostain kellarin ikkunasta lentävät pihalle ja sun muuta, niin, niin kyllä se yhtä, yhtä vihamielisesti suhtautuu siihen, mutta heillä on vähän brutaalimmat nämä menetelmät. Ja eikös, jos nyt väärin muista, niin ennen tätä juuri Ukraina-Venäjä-sotaa, niin näistä osahan näistä just slaavilaisista etnonationalisteista Venäjältä hän lähtivät tänne Ukrainaan juuri pakoon näitä lakeja sun muita. Voin, voin olla, että muistan väärin, mutta... Ja, mutta heitä on laitettukin aika paljon ja sitten ne loput niin sanotun nationalistit, jotka eivät ole vankilassa, niin hehän ovat alkaneet kannattamaan Putinia ja Venäjän federaatiota. Että ihan vain siksi, että jos he ajaisivat niitä vanhoja ideoita ja ideologiaansa, mitä ennen väittivät edustaneensa, niin hän joutuisivat siitä sitten vankilaan tai mahdollisesti jopa tapetuksi. Niin... niin... mun mielestä toi Venäjä on hyvä esimerkki siitä, että minkä takia isänmaallisuus ja kansallismielisyys on kaksi eri asiaa ja sitäkin olisi ihan hyvä, hyvä niin kuin tavallaan käsitellä enemmän meilläkin. Että vaikka meillä se ei ole se ero on niin räikeä, koska me nyt ollaan kuitenkin kansallisvaltio ainakin oltu tähän saakka. Mutta siis kun periaatteessa ne meidänkin kohdalla erkanee toisistaan, että jos, jos Suomessa niin kuin isänmaa tai valtio edustaa entistä enemmän globohomoa ja, ja vastaavia asioita ja sitten se ei enää aja sen kansan intressejä, mitä, mitä sen pitäisi ajaa, niin silloinhan ne alkaa olla vähän niin kuin eri asia. Kyllä, ja sitten juuri tämä puheet just avoimesta suomalaisuudesta sun muuta, mitä on niin kuin enemmän tullut jopa kansallismielinen puolue Persut nost, hyväksyvät jo avoimen suomalaisuuden ja näin, niin sehän on niin kuin ihan, ihan, merkki siitä, että enemmän ja enemmän liikutaan juuri tuota kohti, että Varmasti aletaan just enemmän puhumaan isänmaallisuudesta kansallismielisyyden sijaan, että kansallismielisyyttä jo pelkästään, että ei ole enää mitään äärikansallismielisyyttä tai radikaalikansallismielisyyttä, vaan on koko sana kansallismielisyys saa jo sen saman leiman, mitä niin kuin nämä etuliitteellä varustetut versiot ovat aikaisemmin saaneet, että en niin kuin varmasti tulee menemään siihen suuntaan, koska mitä enemmän sitä vierasväestöä tänne tuodaan, niin sitä enemmän niin kuin, tämä valtaa pitävien pitää juuri ajaa sitä niin kuin, ide ideoita ja nämä, niin kuin, mitä meidän joku perustuslaitsu muut edustaa ja näin, niin niitä niin kuin, puolustetaan eikä puolusteta sitä Suomen kansaa, joka on se niin kuin, valtion perustanut omaksi edunvalvontaelimekseen, niin, kuin, edun valvontaelimekseen, niin niin mikä sen valtion olemassaolon syy alun perin on. Jos ei ole suomalaista kansaa olisi, niin sitten hän olisi yhtä hyvin voinut jäädä osaksi Venäjää, tämäkin maa-alue. Joo, että se, kun oli aiemmin puhe, että jenkeistä, että heillähän heillä hän on aika iso tämmöinen kulttuurihegemonia, niin myös tämä niin kuin nation of ideas, eli tulee sieltä ihan suoraan niin kuin, Kopioituna enemmän ja enemmän aletaan hujuttamaan meille, ja tämähän tulee, sanoisin, että varmasti iso, iso osa tätä tulee juurikin Persujen kautta, koska hehän tekevät näin, muun muassa USA-republikaanien kanssa yhteistyötä. Täällähän on nämä järjestö, nyt itse asiassa unohdin sen nimen, joka tekee juuri niin kuin usan jenkkien republikaanipuolueen ja sitten juuri näiden Eurooppalaisten oikeisto-populistipuolueen välistä yhteistyötä. Se on, en nyt, juuri nyt en muista sitä järjestää, mutta sellainen on, ja se on ihan suht iso. Ja sen takia meille tulee aika pitkälti kaikki nämä argumentit pienellä viiveellä, tulee meille mitä näkee netissä ensin Jenkeissä käytettävän, ja sitten on yhtäkkiä meillä, niin se ei ole sattumaa. Kyllä sitä, sitäkin ohjataan tietoisesti. Eikö se ole Kanada, mikä on se kaiken mädätyksen alku juuri siinä mielessä, että sieltä se monikulttuurisuuden käsite on ilmeisesti tullut, kun siellä on pitänyt niin kuin saada nämä englanninkieliset ja ranskankieliset tulemaan toimeen keskenään. Joo, mutta sehän tehtiin enemmänkin sillä tavalla, että tämän ranskankielisille kanadalaisille annettiin sitten se vähän hallinnollista autonomiaa enemmän ja näin, että vähän niin kuin meidän aavenamaan tyylisesti, että että eihän se ole mikään oikea, oikea niin kuin monikulttuurisuus ole, että siellä eläisi monta eri kulttuuria samassa, vaan että sitten nämä raskankieliset, heillä on oman alueensa ja englanninkielisellä on sitten oma alueensa. Pitäisikö meidän mennä ajassa taaksepäin ja kysyä sitä, että mistä tämä niinku, tuli tää suomalaisten tämmöinen niin täisen kyseenalaistaminen, että onko suomalaiset valkoisia. Mulla on tässä tämmöinen kirja, kun mongoleja vai germaaneja, rotuteorioiden suomalaiset. Ja tietysti tässä tämä nyt on tämmöinen kirja, joka suhtautuu rotuteorioihin hyvin kriittisesti. Mä en ole lukenut tätä, mutta takakannesta nyt sain, sain niinku kuvan siitä, mitä, mihin siinä viitataan. Ja kyllähän me nyt muistetaan, monikin meistä tietää nämä 1800-luvun rotukeskustelut ja siitä, että, sitä, että ollaanko mongoleja, ollaanko turaneja ja ja miksei olla, tietysti se on se nyt voidaan sanoa, että kun ruotsinkielisillä ja ruotsalaisilla on, on niin kuin ollut se tarve määritellä itseään, niin sitten siinä on niin kuin tehty pesäeroa suomalaisiin. Että, tämä nyt on ainakin yksi aspekti tässä hommassa. Mutta, mutta tota, ehkä niin semmoisen asian tässä, niin kuin näihin rotuteorioiden historiaan pitää, pitää ottaa kantaa. Että siinä vaiheessa, kun se, siinä mennään vähän niin kuin liian tavallaan tarkkoihin määritelmiin ja, ja semmoiseen liian niin kuin autistiseen kallomittailuun, niin se homma menettää vähän niin kuin uskottavuutensa. Että näihin näihin tota, ylilyönteihin hän silloin aina vedotaan, kun halutaan viedä niin kuin pohjaa rotukeskustelulta pois. Samaan aikaan, kun sitten kuitenkin ajetaan Black Lives Matteria ja muuta, jotka nyt liittyy selvästi rotuun. Että sehän tietysti on vähän sellaista, näillä, tällä niin sanottuilla suvaitsevaisella osapuolella, niin sellaista kaksilla ajamista, mutta, mutta, kuitenkin niin mun se on ihan hyvä asia meidän muistaa kanssa se, että, että siinäkin kannattaa olla oikeasti vähän kielikeskellä suuta ja sitten se, että jos tarkoitus on oikeasti niin kuin, tavallaan tehdä empiirisiä havaintoja, oikeasti miettiä sitä, että mikä on totta, eikä vaan ajaa jotain, jotain tiettyä asiaa vaikka vain jonkun toisen osapuolen kiusaksi, niin, niin, tota, niin kuin, vähän niin kuin tasapainoilla niissä jutuissa. Onko teidän mielestä mitään järkeä siinä, mitä mä sanon? On, ja siis tästähän on hyvä esimerkki. Otetaan tämä 1900-luvun alun Saksa, että siellä tämä itävaltalainen taidemaalari, kun rupesi ja sitten tämä kansallissosialistipuolue, he rupesivat saamaan valtaa ja näin, niin siellä oli näitä rotutieteilijöitä sitten, ja hän teki muun muassa tästä Kermaanisesta rodustahan hän rupesi näitä jaotteluja tekemään, niin jos se nyt väärin muista, niin hän sitten niin kuin tämmöistä 23 eri alarotua niin kermaanisesta niin kansasta saivat aikaan sitten. hän siihen sitten totesi, että meidän tavoite on yhdistää Saksan kansaa, eikä niin kuin jakaa sitä vielä pienempiin osiin, niin hän niin kuin kuittasi tämän. Aut autismi menevän niin kuin jaottelun ja sitten siinä oli juurikin paljon tätä arvottamista sun muuta ja hän puhtaasti osasi niin kuin, kyllähän nämä niin kuin, piirteet ja semmoiset, mitä he listasi ja niin kuin, klusteroitti niin kyllähän ne, ne niin kuin, piti paikkansa, mutta sitten siihen tuli paljon päälle semmoista niin kuin, arvolatausta ja näin niin, niin si siinä kohtaa just että tämä, tämä vain jakaa kansaa enemmän, jos me ruvetaan tällaisia ajamaan, että kyllä niin kuin tieteellisesti kun kategorioidaan mitä tahansa, niin totta kai jos oikeasti haluat tiedettä tehdä reellisesti ja sillä, että siinä on jotain hyötyä, niin ne niin kuin tämmöiset objektiiviset havainnot, niin totta kai ne pitää kirjata ylös ja listata ja tehdä päätelmiä sen mukaan, mutta sitten kun siellä rupeaa laittamaan arvolatautuneita tämmöisiä muita niin kuin kategorioita tai tämmöisiä, niin sehän on siinä kohtaa ei ole sitten puhuta enää tieteestä, että samahan kyse tuossa näistä suomen ruotsalaisista, jotka halusivat erottua näistä suomalaisista, niin, niin sehän oli samaa, että siinä haettiin mitä tahansa. oli sitten oikeaa tai kuviteltua eroa ja sitä sitten lioteltiin ja kasvateltiin. Niin. Ja tässä on myös ihan mielessäkin yksi tiedän, että Silloin kun Darwin esitteli tätä omaa teoriaansa, niin siinähän kohtaa Lori Kelvin, hän muun muassa yritti väärentää toi noin, Kun oli näitä muita kädellisiä ja ihmisen niin kuin anatomiaa verrattu, niin hän yritti, siis tämä Kelvin yritti väärentää näitä faktoja, että saisi niin kuin ihmisten ja sitten näiden ihmisapinoiden välille isomman eron, koska hän ei tykännyt siitä, että ihmiset ja ihmisapinat ovat niin läheistä sukua toisilleen. Niin. Joo, tossa on, on, tosiaan nämä, niin sanotusti materiaaliset faktat, mutta sitten on ne, mikä luo enemmän tätä todellisuutta ihmisten päissä, eli just nämä narratiivit. Ja ehkä tähän väliin sanoisin tämän ison narratiivin tästä turanismista, että itse termi turan, hän tarkoittaa ihan puhtaasti niin kuin farsiksi ei Iran, on Ihraan ja sitten on Tuhraan. Niin se on ikään kuin persialaisten tapa sanoa barbaari. Millä takot tarkoitettiin heidän pohjoispuolella eläviä näitä lähinnä turkkilaisia niin kuin heimoja ja heimoryhmittymiä. Ja niitähän on historia varrella vaikka tullut toistuvasti siellä päin. Ja, mutta tota, merkittävämmin ehkä tuossa just tuossa 1800-luvulla, kun puhutaan näistä kansallisheräämisliikkeistä sun muista saarien Veneen aikaan, niin tästähän on ihan kirjalliset todisteet ja tämmöiset, että kuinka keisarillinen Japanihan nimenomaan hyödynsi tätä tuhraan termiä täysin saarivallan alasajamiseksi, löytääkseen mahdollisimman paljon erilaisia kansallisia ryhmiä Venäjän valtakunnan alta ja hyödyntämään sitä saaria vastaan. Ja siinä samassa niin kun lumputetaan suomalaiset kaikkien mahdollisten turkkilaisheimojen ja, ja, ja korealaisten ja kaikki, kaikki on turaan, ja kun, <laughs> kun, kun lyödään kaikki mahdollisesti yhteen. Että... Ei siinä, että mä voin olla ehkä samaa mieltä, että Suomi pitäisi olla itsenäinen Venäjästä, mutta voin silti tunnistaa, että tämä on ollut täm tämmöisiä narratiiveja, kä käytetään ja uudelleen lämmitetään ja hylätään ja hyödynnetään uudestaan, että ja näihin se keskustelu enemmän keskittyy, ja usein, varsinkin meidän vastapuoli, usein keskittyy näihin asioihin pelkästään nationalismina, eikä huomioi, ymmärrä huomioida ollenkaan sitä ehkä, mistä näkökulmasta me tulisimme tuota, nationalismia kohti, eli sitä syntymästä ja samasta syntymästä Natio niin se jää kokonaan huomioivatta ja keskittyy pelkästään näihin kansallisromanttisiin kulttuuripintapuolisiin asioihin, mitkä luodaan perustuslakeina, joita sitten palvotaan patriottisesti. Ikään kuin se olisi se pääasia, eikä se heivon jäsenys. Täsmälleen näin. Mä tuosta vaan tosta, tota, turanismista niin tuli vaan mieleen, tai se on ollut mun käsitys asiasta, että se on ainakin nykyään sellainen meemijuttu, että sitä varmaan tänä päivänä ei hirveästi kukaan harrasta tosissaan. Että tuolla netissähän on niitä kaiken maavan turaaniset heimoveljet meemejä, mutta ei se, ei se varmaan niin kuin hirveästi ole ottanut oikeasti tulta alleen. Joo, kyllä se taitaa ihan meemihassuttelua olla, että ei en, en näe, että kukaan sitä niin kuin, että noi, epäironisesti ajaa tai mitään muutakaan, että jos ajakin, niin ei varmasti saa kyllä mitään, mitään niin kuin kannatusta asialle, että koska kuten sanottu, se termi on niin laajasti käytetty ja varsinkin toi, mitä Aleksi sanoi, että keisarillinen Japani käytti sitä tehokkaana aseena Saari-Venäjää vastaan, niin kuinka paljon sekin on niin kuin tehnyt siitä termistä juuri sellaisen, että se ei oikeasti tarkoita enää mitään. Vähän sama kuin nykyään joku rasistitermi rupeaa olemaan jo semmoinen, että käytännössä jos et saa suvakin kanssa samaa mieltä mistään, niin sä rasisti. Se on vähän kuin sama, että okei, okay, jos 90-luvulla, 2000-luvun alussa vielä, niin kaikki jotenkin ymmärsi, että okei, okay, rasismi viittaa siihen, että sä teet jotain erottelua puhtaasti, niin kuin, etnisyyden tai rodun perusteella. Nykyään niin kuin ihan kaikki on rasismia ja sitten siellä on lyöty kaiken näköisiä etuliitteitä, rakenteelliset ja kuvitteelliset ja sun muut rasismit. Niin, niin se on myös muuttunut sellaiseksi termiksi, että ei sekään tarkoita yhtään mitään. Niin se on vähän sellainen monitoimityökalu, jota käytetään kaikissa tilanteissa, mutta sehän toimii vaan tasan niin kauan kuin sen annetaan toimia. Että, että mä nyt olen itse ainakin päässyt sä et niinku, saavuttanut sen tason, että mua ei niinku, hetkauta pätkääkään, jos joku, joku kutsuu mua rasistiksi tai, tai, jotain vastaavaa. Mä tiedän kuitenkin sen, että moni muu edelleen on niinku säikähtää, jos, jos sen termi kuulee, ja niin kauan kun siihen reagoidaan näin, niin, niin kauan se tavallaan toimii. Eihän sen pitäisi enää toimia just sen takia, että, että se on niin käytetty että käytössä ei ole kuulunut sana. Mutta voi olla, että se nyt jonkin verran kuitenkin, kuitenkin menettää sitä merkitystä ihan niin sanottujen normojenkin keskuudessa, Et mitä enemmän ihmiset saa sitä, sitä rasismille ei kuunnella ja kuulla ja ties mistä asioista, niin ei ne, ehkä nekin siihen jonain päivänä kyllästyä toteaa, että ei täällä ole mitään merkitystä. Mutta tota, siitä päästään ehkä, ehkä semmoinen asiin tekemään tuohon. Tota, kun aikaisemmin puhuttiin Britanniasta ja, ja, nythän siellä oli tämä, tämmöinen pu, Puukko Kepponen joku aika sitten, niin tota, miten te näkisitte tämän nyt niin kuin valkonationalismin näkökulmasta, että sen, sen tota, tapauksen ja ehkä siihen liittyvän keskustelun. Onko sillä jotain tekemistä? Onko näillä asioilla jotain tekemistä toistensa kanssa? No joo, kyllä mä näen, että siinä kohtaa, kun toi noin se ruondalainen tämän puukotuksen teki ja sitten palataan noihin aikaisemmin mainitsemiin juuri näihin konservatiiveihin ja miten he niin pakittelee näissä asioissa eikä uskalla monesti puhua oikeilla termeillä, mitä niin tarkoittaa, niin tässä hän nousi just, mitä itse nähnyt sitä juurikin, että nyt siellä Southfordissa, eikö mikä se paikka oli, eikö se Southford ollut? Siellä, siinä on monia eri paikkoja ollut ja tästä on just lentänyt someissa eri, paljon eri tarinoita, että kun on semmoinen kylä kuin Southport ja sitten on Southport on jotain, kun on näitä outoja brittinimiä ja sitten on Southford ja on, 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 vähän kaikenlaista ollut liikkeellä ja sitä, sitähän on ollut myös liikkeellä, että tähän oli ruondalainen, ja Ruanda ei ole hirveän islaminen maa. Ja, mutta tota, sitä on leimattu näiden tällaisten konservatiivien tai konservatiivien niin kuin, puolesta, tätä hyökkäjää muslimiksi. Ja nimenomaan sen takia, koska hän on muslimi, niin sen takia häntä pitää niin yritetty selkeästi lietsoa tätä aivan liikaa. Mm. Joo, no tämä tulikin juuri sopivasti tämä. Muslimimaininta tähän, koska tämä oli se mun niinku mä olin just ajamassa, että konservatiivit juuri tätä käytti tätä muslimitermiä, vaikka hän taisi olla ruondalainen kristitty. Mutta se, että hän oli Saharan alapuolisesta Afrikasta oleva kaveri, hän oli sitten, mitä termiä nyt yleensä käytetään, oli musta eli afrikkalainen, niin, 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 niin si siinä kohtaa sit, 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 kun ko koska konservatiivit eivät uskalla puhua, roduista ja etnisyyksistä. Niin sitten sit he käyttää tätä koirapillisanaa, että muslimi, mutta sitten siinä kohtaa, kun sä yrität tuoda niin tämmöisellä termillä, tai niin kun sä käytät juuri tämmöisiä koirapillejä, että no muslimia, pitää vastustaa muslimia, sit, niin siinä kohtaa vasemmista on tosi helppo hajottaa se koko argumentti sillä, että no ei se ollut, että se oli ruannasta, se oli kristin. No niin, no, äh, äh, no. Niin no, joku, joku ongelma tässä jutussa nyt kuitenkin oli, ja joku, joku siinä oli, mikä hänet siihen ajoi, tai joku juttu siinä on tässä. Mä nyt ihan osaa sanoa, enkä ihan, ainakaan ääneen tunnustaa sitä, että mikä se ja näiden uhrien ja tekijän välillä on. Hmm. Niin, juuri tämä oli se, minkä takia mä, niin tämä liittyy valkonationalismiin tosi vahvasti. Eli koska me uskalletaan puhua roduista ja etnisyyksistä, me saamme suoraan, että toi teki sen teon, koska... Toi noi, se oli musta ja meidän niin pitää oikeasti suojella meidän omaa kansamme sillä, että tämä väestö, mu muukalaisväestö palautetaan kotimaihinsa ja näin, että, että konservatiivit eivät uskalla sanoa sitä, että he rummuttaa sitä anti-islamin rumpua, mutta kun se ei tässäkään tapauksessa toimi, kun oli tämä kaveri just, joka puukotti kahdeksan lasta ja kolme heistä kuoli ja näin, niin, niin se just, että tämä niinku, niin kaikissa muussakin, mitä konservatiivit juurikin yrittää tällä niinku kiertoilmauksilla ja sun muilla niinku saada ajaa sitä heidän niinku todellista agendaa, koska kyllä se varmasti heidänkin agenda, ketkä ovat niinku vilpittömästi siellä liikkeellä politiikassa, niin on, että hei, me haluttaisiin tämä vierasväestö pois, mutta kun me ei uskalleta sanoa sitä ääneen, me käytetään näitä kaikkia muita kiertoilmauksia, mutta me ei vaan sanota, että hei, me halutaan nämä rotumuukalaiset pois meidän maasta. Eikä, mutta ainakin itse koen, että tota, siinä, ei ole, siinä ei edes välttämättä ole enää se, että ne haluaisi rottuvuukalaisia välttämättä pois, koska tota, tuntuu, että siinä käytetään nimenomaan tätä muslimisanaa, koska halutaan lietsoa yleistä mielipidettä muihin geopoliittisiin ongelmiin lähi tällä hetkellä, joska liittyy tähän muslimikysymykseen. Että siinä ei edes enää, niin kun, siinä ei edes enää mietitä niinkään vähän niin kiertoilmausten kautta. Siinä vaan suoraan otetaan, lietsotaan tavallisten ihmisten mielipiteitä tämmöisiin ongelmiin, millä ei pitäisi olla heihin mitään vaikutusta tuolla lähi sodissa. Puhutaan siis Israel-Palestina-ongelmasta. Se kuulostaa mun korvaa, jo aika monimutkaiselta juonelta, mutta voihan se mahdollistaa, että siinä tällaistakin on. Eli tavallaan se, että se nyt niin kuin Hamasin toiminnan takia, niin se islamin vastaisuus on ikään kuin muotia joissakin piireissä, tai jollain lailla hyväksyttävämpää, ehkä, en tiedä. Ei, se, ei sen tarvi olla, tarvi olla noinkaan monimutkaista. Mä tarkoitin ihan vaan sitä, yle, halutaan luoda sitä yleistä ilmapiiriä olemaan muslimipastainen ylipäätään, mutta ei olemaan lainkaan... Tota, muukalaisvastainen ylipäätään. Eli, ja tällä pystytään suojelemaan tämmöistä geopoli muita geopoliittisia tavoitteita, joista ei liity siihen. Sillä yritetään korvata narratiivissa niin kuin tämä tragedia, joka kohdistuu, rikos, joka kohdistuu valkoisia kohtaan tähän, että sillä pystytään samalla sympatisoimaan tätä toista oikeata ongelmaa. Niin sanotusti oikeata ongelmaa. Niin se, ja kyllähän sitäkin, no ei suoranaisesti tätä tapausta, mutta sitten esimerkiksi juuri semmoinen henkilö, joka Tomi Robinson juuri toimii täällä Briteissä, niin hän aina ohjaa tätä keskustelua juuri niin kuin muslimivastaisuuteen ja kaikkeen siihen. Ja sitten hän myös osoittaa avointa tukea Israelille ja sen toimille. Ja sitten johdatellaan aina siihen narratiiviin, että Israel olisi jokin kilpi Tämän muslimiväestön saapumiseksi niin kuin Eurooppaan sen edessä. Paskapuhetta sehän ei pidä paikkaansa, vaan Israel on yksi iso syy, miksi sitä porukkaa juuri Lähi-idästä tulee tänne päin. Ja jopa israelilaisia avustusjärjestöjä rahtaa sitä porukkaa Välimeren yli. Ja vähän ihan oman laajentumisensa tieltä hän vaan työtää tätä muslimiväestöä pois siitä edestään, että sehän ei ole mistään muusta kyse. Ja tässä kohtaa juurikin, että Tommy Robinson, hän ei ole niin kuin missään nimessä käytä itsestään valko vaan hän, hän käyttää juuri näitä patriottitermejä. Ja sitten just, että siinä kohtaa se on niin helppo, kun sitten, kun, että tämä on tämä idea, että, että hän, hän puolustaa juuri tätä sananvapautta ja tätä liberaalia länttä homojen oikeuksia ja kaikkea tämmöistä, niin siinä kohtaa sitten siinä on niin paljon helppo ujuttaa kaikkea oikeasti haitallista aina mukaan sinne just, että niin paljon kaikkea sun, sun oman kansan edun vastaisia asioita. Niin sen takia niin kun on huomattavasti parempi aate ja sitten aina siitä valkonatiennalismista niin kun alaspäin Aina se sitten oman kansan edun ajaminen. Aina silloin kun se tai niin kuin, kun tulee niin kuin kohta, että on jonkun muun valkoisen kansan etujen kanssa ristiriita, niin sitten aina ajaa sitä omaa. Mutta tässä, tässä tapauksessa ei, kun puhutaan juurikin, että siellä on joku musta-afrikkalainen puukottaa Britanniassa, toi noi pieniä lapsia, niin siinä kohtaa niin kuin Ainoastaan niin kuin, mikä oikea niin kuin diagnoosi ja toimenpide oli se, että täällä on vain tätä rotumuukalaisväestöä muukalaisväestöä ja tämä pitäisi lähettää kotimaihinsa. niin siinä sitten just ujutetaan tätä kaikkea muslimivastaisuutta ja yritetään aina verhota sitä kaikkea muuhun. Ja se vaan just, että, että, aina, kun se, aina kun se keskustelu annetaan mennä kaikkeen muuhun, kun missä oikeasti puhutaan, niin sitten katoo se ratkaisun mahdollisuus, koska siinä kohtaa sä myös hämärät sen. Todellisen ongelmankin aina pois siitä. Niin, että kun se norma voisi tuota keskustelua seuratessa päätyä sellaiseen virhepäätelmään, että, että jos nämä käännytettäisiin kristityiksi tai jos ne kävisi rippikoulun, niin sitten ne varmaan käyttäytyisi toisella tavalla kuin tällaisenkin, nyt mennään nyt ehkä taas uskontoasiaan siinä mielessä, että joillakin kristityillähän on vähän tämmöinen, tämmöinen käsitys, että se on kristityt ja sitten kaikki muut. Ja jos ne muut vaan, vaan tota, jos ne kävi sen rippikoulun ja ne, niille kerrottaisiin, että älä tapa, niin sitten se, sitten se on niin kuin sillä ratkaistu se ongelma. Mutta kun näinhän se ei ole, se ei ole, se, ei ole, se ei ole todellakaan näin yksinkertaista, niin ihmisyys on aika monimutkainen asia ja sitä ei selitä pelkästään uskonto, sitä selittää myös rotu, ei sekään välttämättä aina, mutta, mutta kuitenkin niin se on kuitenkin biologiset ominaisuudet. Niin ne on jotain paljon pysyvämpää kuin tällaiset, tällaiset tota, niin kuin, miten sanotaan, hengelliset asiat tai, tai kulttuuriset asiat, jotka kuitenkin jollain lailla voi muuttua. Ja niidenkin taustalla voi olla se biologia. Ja vähintäänkin sitten se, se ristiriita, mikä tulee, kun toisistaan poikkeavat ihmiset tuodaan yhteen. Niistä kanssa mä ihmettelen, että, että miten nämä niin kuin jotkut ihmiset jaksaa puhua siitä kulttuurista ja kotouttamisesta ja ja siitä, että on uskonto ja se, jos vaan kääntyisi toiseen uskontoon, niin sitten ongelma ratkaisi. kun katsotaan Amerikkaa ja niitä rotumellakoita, mitä siellä nyt on nähty jo vaikka kuinka kauan. Eihän siinä ole kysymys siitä, että ne ihmiset olisi uskonnolliselta vakaumukseltaan erilaiset, eikö ne olisi kotoutuneet, eikö ne puhuisi samaa kieltä. Ei mistään tällaisesta siinä ei ole kysymys, vaan nimenomaan siitä rodusta. Ja me kuitenkin kaikki tunnetaan Amerikkaa ja se kulttuuri tulee sieltä meidän olohuoneisiin television kautta ja ja muidenkin laitteiden kautta me saadaan sitä. Miten, miten joltakin ihmisiltä jää huomaamatta tämmöiset asiat, sitä mä ihmettelen. Niin, se. Mut se on siihen biologian niin kuin kieltämiseen ja luonnon kieltämiseen. Se aika pitkälti mun mielestä kaikki nämä ilmiöt ehkä pohjautuu. Et, ja ajattelu yleensäkin, että ei ole niin kuin, mitään tuommoista. Se biologia ei niin kuin, aseta mitään rajoja. Se ei aseta mitään niin tuommoisia... Niin et, et kaikki voi olla mitä tahansa, kunhan vaan tarpeeksi uskovat ja tekevät jotain asioita, mutta kun ei se näin mene, että se kuitenkin biologia määrittelee ison osan siitä, mitä me olemme ja keitä me olemme, niin siitä ei niin pääse pakenemaan millään tavalla. Niin et, et jos vaikka puhut just kri kristityistä, niin se kuitenkin, että pohjoiseurooppalainen kristitty ja afrikkalainen tai musta afrikkalainen kristitty kuitenkin tulkitsevat sitä ihan eri tavalla. Ja eten, etenkin, niin kun he, mitä on nähnyt sitä, niin he kuitenkin ihan eri tavalla niin kun harjoittavat sitä uskoaan. No siinähän se onkin, että, että vaikka niin jostakin asiasta oltaisiin samaa mieltä ja voitaisiin olla siitä niin ydinasiasta, mikä siinä uskonnossa on samaa mieltä ja sitten sen kautta olla niin saman, Uskon yhteisön jäseniä, sama Jumalan lapsia. Toki itse allekirjoitan tämän, että, että näin on mahdollista olla, mutta toisaalta samaan aikaan otan huomioon sen, että ihmiset on myös muuta kuin kristittyjä. Jokainen kristitty on sen oman heimonsa ja kansansa jäsen, ja se vaikuttaa väistämättä siihen, että miten me elämää eletään täällä, minkälaiset intressit meillä on, onko meillä ehkä temperamenttieroja ja niin edespäin. Että kun tämän, tämän keskustelun mä oon joskus käynytkin jonkun kristityn kanssa, joka ehkä niin kuin haluaisi ei pidä sitä niin tärkeänä sitä teemaa tai ei jotenkin osaa sitä ajatella tai ei ole käyttänyt sen asian ajatteluun niin paljon aikaa, niin tota, mä olen vaan todennut sen, että et kun se, et me voidaan käydä samassa ehtoollispöydässä, mutta kun meidän elämä ei ole pelkästään pelkkää ehtoollispöydässä istumista, vaan siihen kuuluu paljon muutakin, niin silloin on niin kun, ne, er, ne, erot on vaan järkevä tunnustaa. Se on tosiasioiden tunnustamista. Ja, ja se on tosiasioiden tunnustaminen on myös viisauden alku, niin kuin yleisesti ja useimmat varmaan sen jollain lailla tietää senkin asian. Mutta sehän, se, se, sehän, on se liberaalin ihmiskuvan tavallaan, tai liberaalissa ihmiskuvassa se kirosana on se, että ihminen on jotain haluamattaan. Et se, että sä et voi vaihtaa sukupuolta tai sä et voi niinku määritellä itseäsi, vaan että joku muu tai joku sua ylempi taho määrittelee sut niin tota, sehän on sellainen asia, että ei, ei niin kuin tällainen vapaamielinen ja vapauksiin uskova ja, ja niitä mahdollisimman paljon haluava ihminen, niin sille se on kirosana. Kyllä. Mutta oliko Aleksilla tai Jasmidalla vielä tähän meidän käytyihin aiheisiin jotain lisättävää vai oliko, oliko vielä jotain uutta poittia tähän? Näin yhteenvetona mä ajattelen, että kun puhutaan nationalismista ja valkonationalismista, niin kun lähtee siitä, että tota, kun lähdetään ylipäätään sitä yhdessä syntymästä nationalismista, niin huolehditaan omista ja läheisemmästä ensin ja katsotaan sitten vasta laajemmalle. Niin sama suomalaisessa nationalismissa ja laajemmin valkonationalismissa, että su suomalainen nationalismi ensin ja sitten seuraavaksi Balkonaatianalismi. Suomi ensin sitten muut. Kiitos seurastanne, kiitos ajastanne, kiitos mielenkiinnostanne kuulemiin. Kuulemiin. Kuulemiin.